valmis. Jaha. Yrittäkää nyt edes pysyä positiivisena. Tässä tehdään suurta vaellusta. Pyhäin vaellus. Porukka on niin lämmennyt ajatuksella. Etsi! Sinne meni viskiettymään Henkka. Löytyi. Joo! Joo. Hyvä. Löytyi Henkka sieltä jo. Täällä! Et onnistu. Oi! Onko sitä iloisen näköistä? Toi näyttää kyllä aika pelottavalta. Viski näyttää tietä. Vihdoinkin päästään niinku asiaan, siihen makkaran paistoon, mitä ollaan odotettu koko päivä. Joo. Kajo on meidän laadunvalvoja. Tarkkana kuin porkkana pitää katsoa, kun sä laitat makkaroita. Mä en ihan katsonut. Ihan sama. Siellä grillaantuu meidän täysmärät. Kajo vahtii meidän makkaroita. Nipoo huulia. Nom. Kato. Nom. Mä en nyt vanha. Mä en nyt jaksa selittää. Toi rankka käy. Oliko rankka mettäreys? Oli saatana. Mennään mettää. Mitä sieltä löytyy? Henkka! Oikein. Helppohan se teille olisi kävellä sitä satana katua pitkin, kun mä menin viskiä kiusaamaan. Niin, no ite sanoit, että mä menen. Saahan. Kasvatin vain kuntoon, niin saatana. Loppu. Ei siellä ole enää mitään. Loppu. Ei jos sitten. Jos mä vähän heitän hänkään, löytä sinne nätisti. Joo, varmaan kävellyt kilometri kanssa täällä koko tietä. Sitä oikein tietä. No se lopu vaan oikeesti. Alu ja lopu. Muutama samanlaisen vitun mettässä. Hyvä. Tää on tätä parasta. Vielä kun saa kylmän kaljan ja saunan tähän lenkin päälle, niin vittu. Kuningaspäivä. No lisää tulee. Viski. Ampiainen, mitä vittua? Hyi helvetti! Heitikö sä tosiaan vittu mun päälle lunta? Vitun kusipää, mä kuvaan sua.